Tervehdys tähän viimeiseen viikkoon. Ruokailun suhteen ei mitään isoja juttuja enää tällä viikolla. Ainoastaan tuo liikuntapuoli käydään vähän sitä läpi, että minkälainen liikunta tukisi sitä hyvinvointia, niin lähinnä kertaillaan kuitenkin tämä viikko. Viime viikko oli vähän semmoista itse tutkiskelua. Eli palattiin siihen aamupalaan, mitä jo puhuttiin ihan silloin ensimmäisellä vai toisella viikolla. Ja mä annoin niitä aamupala-ehdotuksia, että toivottavasti olette niistä saanut muokkailtua oman näköistä aamupalaa. Semmoinen aamupala, joka olisi tasapainoinen ja monipuolinen ja erityisesti, että siinä olisi kuituja. Ja sitten oli niistä sokereista, että jos koet olevasi sokerihiiri, niin toivottavasti sait siihen asian vinkkejä, mutta voi olla, että se ei ehkä koskettanutkaan itseä millään lailla. Ja sitten kolmas asia viime viikolla oli se energiamäärät, että se on lähinnä sitä itse tutkiskelua. Joskus voi olla hankala tiedostaa niitä omia syömisiä ja siihen voi auttaa erityisesti se, että laittaa kaiken ylös, mitä laittaa suuhunsa. Ja sitten vielä jos käyttää esimerkiksi tuota Finelin ruokapäiväkirjaa, niin se on ollut monesti semmoinen herättelevä huomio, että huomaa, että ai näin paljonko mulla näitä kaloreita tulee ja tämä olikin nyt aika raskasta syötävää ja tällaisia huomioita, niin jos vaan jaksat syöttää sinne Fineliin niitä tietoja, niin suosittelen lämpimästi. Niin sitten oppii paremmin arvioimaan niitä omia ruokamääriä, jos tuntuu, että siinä kohtaa on haasteita. Ja tosiaan tuo aamupala on se päivän tärkein ateria. Niin ainakin sen mä haluan, että sä olisit ottanut onkees, että se olisi kunnossa. Koska siitä se päivä lähtee hyvin, sä saat energiaa sen pitkän yön paaston jälkeen ja muistikin toimii paremmin, kun sä oot syönyt hyvin ja kuitupitoisesti ja suoli toimii paremmin ja se auttaa siihen päivään saamaan niin paljon energiaa enemmän. Tällä viikolla tosiaan käydään napakasti läpi nämä 5 viikon aiheet ja toivottavasti olet tehnyt oivalluksia itsestäsi ja omasta syömisestä. Ja uutena asiana tosiaan tuo liikunta, kuinka se voisi tukea sitä hyvinvointia. Tässä ehkä ihan kaikkein lyhimmillään se, mitä mä pidän tärkeimpänä ravitsemuksessa, eli mitä se meidän keho tarvisi, että se toimisi hyvin. Niin kuituja. Koskaan ei voi saada liikaa kuituja, kunhan sitten vaan muistaa sitä nesteytystä riittävästi. Ja sitten, että se energian saanti olisi semmoista tasasta ja tasapainosta koko sen päivän mittaisesti ja sitten ne yksittäiset ateriat, että ne olisi sen ruokalautasmallin mukaisesti. Ja mitä enemmän kasviksia, aina sen parempi. Mitä vähemmän punaista lihaa, aina sen parempi. Ja sitten, että keskittyisi siinä syömisessä siihen, että mitä saa tai olisi hyvä syödä enemmän. Että ei keskittyisi siihen, että jotakin pitää kieltää tai ei saisi syödä. Niin silloin se mieli olisi paremmin mukana siinä syömisessä, eikä tulisi sitten niin helposti semmoisia mielitekoja. Eli säännöllinen syöminen, ruuasta nauttiminen ja sen näläänkylläisyyden kuuntelu. Toivottavasti tämä ennakointi on sulla jäänyt semmoiseksi hyväksi salaiseksi aseeksi, koska itsekin olen huomannut sen, että jos on kiirettä ja ei ehdi suunnitella seuraavaa päivää tai seuraavaa viikkoa, niitä omia syömisiä ei ole käynyt kaupassa ja ostanut niitä hyviä kasviksia ja muuta, niin sitten sitä äkkiä syö jotakin vain äkkiä, että kunhan vain niin kuin se nälkä menisi ohi. Mutta kun sä otat vaikka sen sunnuntain ja suunnittelet seuraavaa viikkoa etukäteen ja mietit, että mitä tarvii kaupasta hakea, niin se auttaa tosi paljon siinä syömisessä, että se ruokavalio pysyisi hyvänä, terveellisenä ja säännöllisenä. Ja niitä käytännön vinkkejä, niin aina kun tekee ruokaa, niin tekisi vähän isomman satsin, että jos ei viihdy siellä keittiössä hirveän paljon, niin sitten sitä ruokaa olisi valmiina ainakin 1 tai 2 päiväksi.
Ja toinen hyvä vinkki on se, että teki smoothieita, jos vaan tykkää niitä juoda, niin ne on sellaisia terveellisiä hyviä vaihtoehtoja. Ja sitten mä puhun härpäkkeistä, eli kaikkia kuitupitoisia rouheita, siemeniä, siemenrouheita ja muuta lisää kaikkeen mahdolliseen, mihin vaan ajatteleekaan, että voisi laittaa. Ja tietenkin se ruokalautasmalli, että pitäisi mielessä. Ja sä voisit vaikka miettiä niin, että mikä olisi semmoinen yksi neuvo, minkä sä haluaisit antaa hyvälle ystävälle liittyen ravitsemukseen, niin pitäisit sen itselläsi mielessä. Ja vielä tuosta lautasmallista, niin se on niitä tärkeimpiä asioita muistaa siinä terveellisessä ruokavaliossa. Eli se pitää sen ravintoainejakauman tasaisena, eli siellä on niitä proteiineja, hiilihydraatteja, kasviksia aina siinä yhdellä aterialla. Ja pitää muistaa toki, että se lautasmalli ei tarkoita sitä perinteistä lautasmallia, jossa on se peruna, kala ja kasvikset. Eli se voi olla joku puuro tai smoothie tai vastaava. Ja sitten myös siinä painonhallinnassa lautasmalli auttaa. Ja sitten mä halusin ottaa tämän stressin mukaan tähän valmennukseen, koska tänä päivänä meiltä vaaditaan tosi paljon. Jos ei joku muu vaadi, niin sitten on itse vaatimassa itseltään. On paljon kivaakin tekemistä ja niitä tekemisiä on niin paljon, että meidän keho ei välttämättä ehdi mukaan kaikkeen siihen tekemiseen, mitä itselle suunnittelemme, niin sitä stressiä voi lähteä purkamaan sieltä vatsan kautta, että olisi niitä hyviä ruoka-aineita, mahdollisimman vähän niitä huonoja sokereja, alkoholia, huonoja hiilihydraatteja, vaan kuitua, probiootteja, hyviä rasvoja ja niin edelleen. Ja tässä tämä muistutus siitä, mikä tukisi sitä vatsan hyvinvointia, vatsan hyvien suolistobakteerien hyvinvointia. Kun sä syöt 30 erilaista kasvista viikossa, niin sen on todettu pitävän ne bakteerit hyvässä voinnissa. Itse mä oon yrittänyt tätä pitää niin kuin sillä takaraivossa muistissa, että mä muistaisin monipuolisesti käyttää kasviksia, kun sitä tahtoo jumiutua niihin omiin tottumuksiin myös tässä syömisessä, että aina ostaa sen saman tomaatin tai kurkku ja niin edelleen. Että ainakin satokauden mukaan käyttäisi monipuolisesti kasviksia. Ja sitten ihan lyhyesti liikunnasta, niin liikunta tosiaankin tukee sitä hyvää oloa, kuten varmaan tiedätkin. Mutta mun ajatus on se, että tärkeintä olisi, että löytyisi semmoinen tapa liikkua, mikä sopisi itselle, siihen tilanteeseen, elämäntilanteeseen, omaan arkeen sopiva. Että sun ei tarvitse lähteä jonnekin kauas, aina pitää lähteä autolla tai jollakin kulkuvälineellä. Siinä olisi mahdollisimman vähän niitä semmoisia vaihtoehtoja, että lähdenkö vai enkö lähde. Että aina olisi semmoinen kiva drive päällä, että voi vitsi, että taas työpäivän jälkeen pääsee sinne vaikka vuorille samoille, mikä on mun yksi oma juttuni. No mitä se hyvä fyysinen kunto sitten on? Onko se sitä, että sä pystyt salilla penkkipunnertaa sen 100 kiloa, vai onko se, että sä juokset Cooperin testin hyvin, vai voiko se tarkoittaa sitä, että sä liikut sen verran, että se täyttää terveysliikunnan suositukset? Eli puhutaan terveysliikunnasta, puhutaan arkiliikunnasta ja myös istumisesta tänä päivänä puhutaan paljon. Istuminen on yksi suurimpia uhkiamme, kun tänä päivänä istutaan niin paljon. Eli se liikkumattomuus, siitä pitäisi päästä eroon. Eli kun puhutaan terveysliikunnasta, puhutaan niistä asioista, mitkä ylläpitää sitä terveyttä. Eli liikunta, joka vaikuttaa sokeriaineenvaihduntaa, vahvistaa luustoa, helpottaa stressihallintaa ja nukkumista, alentaa kohonnutta verenpainetta, alentaa kolesteroliarvoja, ehkäisee sydän-verisuonisairauksia, ehkäisee tyypin 2 diabetesta tai tuki- ja liikuntaelinsairauksia. Ja on hyvä muistaa, että kohtuullisesti kuormittava liikunta auttaa myös näissä puolustusreaktioissa. Eli sitten taas jos liikutaan liikaa, niin sekään ei ole enää hyvä.
Ja tietenkin se liikkuminen parantaa meidän keuhkojen toimintaa, niin kuin kaikkien muidenkin elinten toimintaa. Ja sillä lailla se auttaa sitten ihan näissä arjen askareissa, että ei hengästy niin herkästi ja jaksaa olla ja mennä ja tulla. No, mikä on sitten riittävä määrä terveysliikuntaa? Ykkösasia, passiivisuuden vähentäminen. Eli jos sä istut paljon työksessä tai vapaa-ajallakin, niin aina jokainen nousu siitä penkistä ylös tai sohvasta ylös parantaa sitä terveyttä. Et mielellään ei tuntiakaan istuisi kerralla paikalla, vaan yksikin nousu ylös auttaa, että veri kiertää siellä isoissa reisilihaksissa pakaroissa enemmän. Ja sitten, että mitä tahansa sä teetkin, niin tee sitä säännöllisesti, kohtuukuormitteisesti ja jatkuvasti. Eli ei auta, että sä käyt kerran vuodessa laskettelemassa. Se on ehkä hauskaa, mutta se ei vielä sitä terveysliikuntaa edistä. Ja on ihan hyvä muistaa, että terveysvaikutukset alkaa heti suorituksesta ja kaikki ihan pätkittäisetkin suoritukset lasketaan. Eli jopa 6 minuutin suorituksissa on huomattu terveysvaikutuksia. Eli älä aliarvioi minkäänlaista arkiliikuntaakaan. Eli kaikki pikkupätkätkin, mitä sä kävelet tai otat reippaammin askelia tai teet muutamia kyykkyliikkeitä kotona, niin kaikista niistä on hyötyä. Ja tässä on sitten tämä suomalainen liikuntasuositus. Eli kun sitä aletaan katsoa tuolta alhaalta päin, niin ensimmäisenä on kaikkein tärkeintä, että sä nukut riittävästi, että sulla on palauttavaa unta riittävästi. Sitten seuraavaksi tärkein asia on tuo taukojen huomioiminen. Eli aina kun mahdollista, niin nouset penkistä ylös. Ja sitten tulee tämä tämmöinen arkiliikuntatyyppinen, eli kevyttä liikuskelua mahdollisimman usein. Eli aina jos sä voit auton sijasta mennä kävellen, ottaa portaat hissin sijasta ja niin edelleen tämmöisiä asioita. Ja sitten sen jälkeen vasta tulee nämä niin sanotut liikkumiset. Eli tämmöinen aerobistyyppinen hengästyttävä liikunta, mikä on tuossa vihreällä, niin joko sillä lailla suositellaan, että reipasta liikkumista, joka vastaa esimerkiksi kävelyä, niin 2 tuntia 30 minuuttia per viikko. Tai sitten, jos sä tekisit sen juosten, niin tunti 15 minuuttia per viikko. Ja tietenkin sitten sillä lailla, että se voi jakaa niin pieniin pätkiin kuin viikon aikana haluaa. Ja sitten vielä on tärkeää muistaa, suomalaisissa suosituksissa sanotaan, että lihaskuntoa liikehallintaa 2 kertaa per viikko. Eli sitä ei ole sen tarkemmin määritelty, että se sitten riippuu yksilöstä itsestään. Mutta tuo lihaskunto on tosi tärkeä, mitä vanhemmaksi tullaan, että jonkunlaista lihaskuntoharjoittelua olisi. Ja se voi olla ihan kotijumppaa myös. Eli liikuntamuodon valinnassa kaikkein tärkeintä on se, että se olisi itselle mielekästä. Ja hyvä kunto on yleensäkin useiden tekijöiden summa. Että on hyvä harrastaa monipuolisesti liikuntaa niin, että siinä olisi sitä kestävyystyyppistä hengästyttävää liikuntaa, olisi sitä lihaskuntoharjoittelua, muistaisi myös sen liikkuvuusharjoittelun. Sekin on tärkeämpi aina, mitä vanhemmaksi tullaan, että pidettäisiin se keho liikkuvana, niin silloin myös tasapaino pysyy parempana ja se auttaa myös lihaskunnon ylläpitämisessä. Ja sitten ihan erikseen voi tämmöisiä tasapainoa ja koordinaatiota harjoittavia lajeja harrastaa. Nekin on sitä tärkeämpiä, mitä vanhemmaksi tullaan. Ja tosiaan nämä kestävyystyyppiset lajit, niin kuin kävely, hölkkä, hiihto, uinti, pyöräilyä, niin nehän on semmoisia, jotka kuluttaa energiaa runsaasti sen liikkumisen aikana, tietenkin mitä kauemman ja mitä intensiivisemmin, niin sen enemmän. Mutta niillä on myös verenpainetta alentava merkitys ja ne vaikuttaa veren kolesteroliarvoihin sekä myös sokeriarvoihin. Ja on todettu myös, että kestävyysliikunta vaikuttaa suotuisasti suolistomikrobiston toimintaan. Sitten taas jos verrataan voima-kuntosaliharjoittelua, niin sen vaikutus kohdistuu erityisesti luustoon ja sokeriaineen vaihduntaan. Lisäksi se myös alentaa verenpainetta ja erityisesti auttaa painonhallinnassa. Että aina jos haluaa painoa pudottaa, niin siihen suositellaan yhdistettäväksi tämmöistä lihaskuntotyyppistä harjoittelua.
Että jos verrataan esimerkiksi kahta henkilöä, toinen on lihaksikkaampi kuin toinen, niin silloin se lihaksikkaampi henkilö kuluttaa energiaa myös enemmän ja sillä lailla se auttaa painonhallinnassa. Sitten tämmöiset nopeita liikkumisia vaativat liikunnat, kuten pallopelit tai joku ryhmäjumppa, niin ne vahvistaa luustoa ja parantaa tasapainoa. Mutta suosittelen, että löytäisit ne omat lajit ja oppisit sillä monipuolisesti liikkumaan, niin se pitäisi sitä motivaatiota kaikkein parhaiten yllä ja sitten ei tulisi niitä kipujakaan ehkä samalla lailla ja se keho olisi tottunut sitten liikkumaan monipuolisesti. Sitten vielä tähän ruokailuun, otin tähän tämmöisen ruokailun muistilistan. Eli se ruokarytmi, kun söisi 3-4 tunnin välein suurin piirtein niin, että päivän aikana olisi se aamiainen, 2 pääateriaa ja 1 tai 2 välipalaa, riippuen sitä omasta aktiivisuudesta, että kuinka paljon niitä välipaloja tarvitsee. Tai sitten onko pääaterioita vaan ehkä 1, jos on semmoinen päivä, että ei paljon liiku. Ja muistaisi sen, että se aamupala on tärkeä ja muutenkin koko se aamupäivän aikana syöty, kaikki mitä syödään aamupäivän aikana, niin ne auttaa siinä tasaisen energian ylläpidossa ja siinä hyvinvoinnissa. Ja ruokalautasmalli, proteiinit, hiilarit, rasvat, että niitä olisi aina jokaisella aterialla. Ja on ihan hyvä muistisääntö myös, että ei söisi niitä hiilihydraatteja sellaisenaan. Että olisi tosiaankin se ruokalautasmalli aina yhden aterian aikana. Ja sitten ihan näitä asioita, että keskity siihen syömiseen, pureskele hyvin, nauti sitä syömisestä, syö kaikilla aisteilla ja mielellään, että syö muiden ihmisten kanssa, jos se vaan on mahdollista, niin silloin ei tule syötyä liikaa useinkaan. Ja tietenkin syö sellaista, mikä sopii sinulle. Ja niitä kasviksia päivittäin monipuolisesti ja viikon aikana vielä monipuolisemmin. Täysjyväviljat joka päivä käyttöön. Ja sitten se, että jos sä haluat herkutella, niin mieluusti herkuttele aina aterian yhteydessä. Tällä viikolla ei sitten mitään isompaa tehtävää tullutkaan, vaan pohtia sitä omaa tilannetta ja miettiä, että mikä näistä asioista voisi olla semmoinen, mikä jäisi sulle itselle omaksi tavaksi. Eli ei muuta kuin hyvää jatkoa. Luota itseessä, kyllä tiedät, mitä sun keho mistä se tykkää ja mitä se kaipaa ja kuuntele niitä viestejä, mitä keho antaa. Ja sähköpostiin laitan myös tuon checklistan vielä, niin voit käydä vielä läpi, että onko tärkeät asiat muistissa. Ja jos jotakin kysyttävää, niin ilman muuta autan, laitat vaan viestiä mulle. Ja tuossa oli vielä tuossa satokausikalenteri.fi, niin itse olen tykännyt, että se on tosi kiva, mistä saa vinkkejä monipuoliseen kasvisten käyttöön. Tsemppiä!